Yksi yleinen virhe suunnistajalle ja ehkä etenkin aloittelevalle suunnistajalle on se, että ei oikein vielä luota niihin omiin taitoihinsa. Se on kuitenkin ihan fakta, että metsässä kuntorasteilla siellä on muitakin suunnistajia ja heillä ei välttämättä ole ihan sama rata. Ja siellä on myös muita rastilippuja, jotka ei välttämättä ole sitten niitä sun omia rastilippuja. Silloin pitää vaan luottaa siihen omaan kartanlukuun ja tehdä omaa työtä, niin silloin ne rastitkin löytyy suoraan.